Tervetuloa seuraamaan meikäläisen matkaa kisoihin Madridiin. Luvassa siis koko viikonloppu täynnä tanssia, workshopeja, kisoja, battleja, kaikenlaista jännittävää. Siempre fluido. Ambiente. No niin, täällä maistellaan salmiakkia. ¡Ah! ¡Qué exagerado! Marica, pica, ¿eh? Pica mucho. De una. ¡Ah! De una. Eka päivä done. Pystyin tanssiin vaan 1 tunnilla, koska mun selkä on rikki. Mä rikoin sen eilen koulussa. Mutta jännittää kyllä huominen. Mä en jotenkin osaa ottaa rennosti mitään, jos on niinku kisatilanne. Ja mä asetan aina itselleni niinku hirveät paineet ja hirveät tavoitteet, että pitää olla näin ja näin hyvä ja voittaa tää ja tää tyyppi, niin sit on tarpeeksi hyvä. Ja sit jos mä en niinku saa niitä mun tavoitteita niinku suoritettua, tai jos ne ei menekään niin hyvin kuin mä ajattelisin, niin sit mä oon ihan paskana. En tiedä, onko tästä vaan, että kun ei ole vielä kisannut niin paljon, niin se johtuu siitä, vai että ei ole vielä tarpeeksi niinku itse varma siitä, mitä tekee, että niinku epäilee niinku omaa osaamista, vai mitä. Nyt täällä lämmitän selkääni tämmöisellä lämpötyynyllä. Koitan saada siihen jotain eloa huomista varten. Innolla kuitenkin huomiseen. Tästä tai siitä tulee hyvä päivä, kiva päivä. We are alive. We are alive? We are alive. We are alive. Yes. Nyt on tämän päivän kaikki tunnit ohi. Ja tässä on seuraavaksi 5 tuntia taukoa ennen kuin on vasta meidän kategoria battle. Eli sä saa nyt hetken chillata ja syödä ja kaikkea. Oli kyllä taas ihan parhaat tunnit pitkään aikaan. Mahtavaa. Meikki done. Vielä puuttuu piilari ja nyt mä teen hiukset. Tuolla on Open Battle alkamassa. Siinä on varmaan aika paljon osallistujia, niin voi olla, että siinä kestää kauan. Varmaan ainakin vielä 3 tuntia. Jännittää ihan saakelisti. Battle ohi. Ei jäänyt kauhean hyvä fiilis. Odotin itseltäni paljon enemmän,
mutta oli kiva kokemus, tosi erilainen tommonen battle-konsepti, mitä on ollut koskaan aikaisemmin, niin tämä oli uutta ja tästä oppii, mutta ärsyttää, että ei mennyt silleen miten toivo, mutta ei se aina mene, se elämä, niin kyllä tämä tästä, mutta ihan sika upea kokemus ja ihan sika niin kun, inspiroivaa aina olla näissä, niin tästä mennään eteenpäin. Saatiin tämmöset hienot lohtupalkinnot. Wow. It's good, it's good. I like it. My turn start. Day 3, let's go. Clase es mirar esta caballota. Es una danza social. Muy bien, un aplauso para Paula, por favor. Nyt on tämäkin päivä pulkassa. Joo, seuraavaksi hotellille. Eventti on nyt ohi. Ihan tämmönen taas tyhjä olo, kun on tanssinut tässä nyt 3 päivää putkeen. Ja sitten nyt ei olekaan enää tunteja, ei ole enää mitään tavallaan tekemistä. Mutta mä ootan innolla, että mä pääsen lepäämään. Ja huomenna sitten takaisin kotiin. Yeah. No. Jotenkin mua jäi, tai niinku edelleen mä mietin sitä lauantaita ja battleja ja kaikkea, että vittu kun ei onnistunut niin hyvin ja ei saanut tehtyä niin hyviä suorituksia kuin toivoa kaikkea, mutta sitten pitää koittaa vaan muistaa, että se myös on ollut jo siistiä, että mut on ylipäätään kutsuttu tonne kisaan. Niin pitää yrittää pitää se mielessä. Jotenkin aina helposti alkaa vaan ruoski itteensä ja sitten ei niin kun tajua ajatella sitä tavallaan, että missä on ja mitä tekee ja mihin on päässyt ja kaikkea, niin pitäisi muistaa pitää se aina mielessä. Mutta tässä koitan muistutella itseäni myös olemaan armollinen itselleni välillä, koska helposti ei oo. Ja nyt minä astun seuraavaksi junaan ja menen kotiin. Kiitos kaikille, ketkä seurasivat viikonloppuani. Katsoit, jos katsoit, jos pääsit tänne asti. Moi moi!